Mikä se siellä on? Tuossa on. Mikä siellä on? Autta. Tule. Et oo pitkään aikaa palloa löytänyt. Onko tämä taas? Ei yllätystä siellä. Wilsonihan se on. Joo. Ei oo suosikkimakuja suussa. Ei oo. No, mennään nyt kuitenkin jemmaamaan sinne. Joo. Lähetä tepsuttelemaan sinne. Mennään laittamaan se johonkin jemmaan. Niin. Noin. Nyt hyöritään 5 minuuttia ympäri kaikennäköisiä puita ennen kuin löydetään sopiva hautauspaikka. Nonni. Joo. Olisiko siinä? Eikö sekään ollut hyvä kohta? Eikä. Ei ollut sekään hyvä kohta, Joo, elää sinne päin mene. Siellä on huonot paikat. Siellä on vähän huonot paikat, joo. Ei oikein maastopohja toimi siellä päin. No siitä löytyy vielä pehmeä paikka vai? Siitäkö löytyy pehmeä paikka vielä? Joo, katsotaan kuin onnistuu. Nyt on aika juurinen paikka kyllä on. Aika juurinen paikka, ei taida onnistua siihen. Pappa vähän luulee, että siihen ei onnistu nyt niin. Joo. On vähän huono paikka, onko? Editäänkö toinen? Mitä? Hän sulla on edes pallo kolossa, poitsu. Kuuliks? Hän sulla olisi pallo reijässä. Kaikki me yritettiin tämän pallon kanssa. Nämä Wilsonit ei vaan toimi tässä hommassa. Käyttäkää toisenlaisia palloja joko. Joo, se pallo ei enää suuhun eksy kyllä joo. Yritin kyllä innostaa asiaa vielä. Heittämällä lähti vähän perään vielä, mutta meni nuuhkasemaan ja tää pallo on käsitelty, ei kuulu mulle enää. Joo. Tämmöstä se pallon jemmaaminen meillä on.